Kekkeväinen ja Uusitalon huolimaton avaus jälleen kerran ja Perova pääsee katki. John Silva ja John Silva iskee maalin, näyttävät harhautukset ja siitä osittain joutuu antamaan pitkä pallo. Nyt Silva näyttää nopeuttaan, spurttaa siitä puolustajan ohi ja ratkaisee John Silva. Ja Honka on sieltä ja John Silva iskee toisen maalin heti. Val Perovoa jälleen antamassa kulmapotkua tässä ottelussa. Pallo tulee sinne, Hursti puskee ja sitten pallo ja Perova maalille! Ja lopulta kukaseen! Onko se?